Se kaikki alkoi jo yläkoulussa. Pari tuttua kundia näytti mulle koulun pihalla sembrojen juurella pomppivan pähkinähaki. Ja ai jumalauta, että se kolahti silloin kovaa. Ne samat kundit, ne vei mut koulun luontokerhoon ja ennen kuin mä huomasinkaan, mä olin jo retkellä. Mulla oli ollut ihan hyvä lapsuus. Oli äiti ja isä, eikä mitään ongelmia. Se, että mä retkahdin jo silloin lintuihin, se oli... Täytyyhän se olla iso järkytys kaikille. Mä yritin olla hiljaa, mutta kyllähän se tuli lopulta ilmi, kun mutsi löysi isolla ja ornisfennikoita mun patja alta. Mä selitin, että ne on mun kaverit lainassa, mutta kyllähän mun mutsi. Kyllä se viimeistään silloin tajusi, että ne mun yölliset kotiin tulot. En mä tullut mistään kotibileistä kavereiden kanssa. Mä olin ollut yölaulajan retkellä. Sen täytyy olla sille tosi kova pala. Mä pääsin siitä ehkä vähän liian helpolla, ilman se kummempia rangaistuksia. Faija puhutteli. Kannusti rassaan mopoja, vikittelee tyttöjä ja mutsi otti kiikarit vähäksi aikaa veksi. Mä ihan oikeasti uskoin, että kaikki oli hallinnassa. Mä käyn vaan viikonloppuisin vähän redulla. Että se on terveellistä ja sopivaa. Mä valehtelin itselleni. Ja ajattelin, että kaikki muutkin tekee sitä, niin miksen mäkin? Todellisuudessa mä kävin joka päivä retkellä. Ja mä en pystynyt olemaan ilman. Ei musta silloin nähnyt ulospäin, että mä oon addikti. Mä onnistuin selviin koulusta ja lukiosta. Pääsin vielä ihan hyvään duuniinkin, mutta ei se mitään ihmisen elämää ollut. Heräsin 4 ja kävin aina ennen töihin menoa sponderetkellä, laskeen peippomuuttoa tai eti Inoipuistosta. Marraskuussakin mä ennen duunia mä eihin kompata ainakin 2 kilsaa hyvää kurppapuroa. Toimistossa mä vaan istuin ja kelasin koko ajan, että milloin se kello tulee 4. Hakkasin F5 ja päivitin tiiraa etusivua ja odotin, että pääsee vointsaan muiden löytämiin lintuihin. Sitten mä sain potkut. Se taisi olla kesä 2009. Se muutti ihan kaiken. Mä lähdin ensin säppiin 3 viikoksi ja komppasin saarta ihan auringon noususta iltahämärään. Nukuin 2 tuntia ja sitten taas lännen nokalle staijaa ja saarta kiertää uudestaan ja uudestaan. Kun mä sitten selvisin siitä, mä lähdin koko syksyksi Logsharelle. Näin jälkikäteen ajateltuna ihan järjetön reissu. 4 kuukautta. Melkein 250 lajia ja 1 Suomen pinna. Mä en taju, mitä mä selvisin hengissä. Ja mä vaan hoin itselleni, joo, kaikki on kunnossa. Mä voin lopettaa ihan milloin vaan. Logsin jälkeen mun läheiset tajus, että kaikki ei ole nyt kunnossa. Ne yritti tällaista pehmeätä katkaisua ja järjesti mut Suomen selälle metsätöihin, motokuski apupojaksi. Hyvähän ne tarkoitti. Ajatteli, että siinä samalla kun pistää lintutyhjössä aarnion metsää lakoon, niin siinä voisi pahimmat haihattelut haihtua. Että näkisi välillä jonkun pyy ja jonkun korpi ja that's it. Mutta ei ulkopuolista ymmärrä, että kohtuukäyttö se on mahdotonta, kun se kerran on addikti. Melkein 5 vuotta mä vaikutin ihan normaalilta. Mut valittiin jopa puunkaato kilposen kuukauden työntekijäksi. Kaikki näytti ulospäin tosi hyvältä. Sitten niin kuin salamana kirkkaan taivaalta. Mä olin just kaatanut kuutiotolkun vanhaa kanahaukkaa ja kuukkelimetsää. Niin mä näin jotain liikettä. Mä näin pohjantika yhden kuusen rungolla. Siinä se kiipesi ylöspäin. Mä näin sen valkoisen selän, keltaisen päälain, posken kuvioinnit. Se riitti. Oli ihan niin kuin päässä olisi niksahtanut jotain. Mä näytin keskisormen niille motokuskoille, puhkoin lähtiessään niitä renkaat. Mä aloin kerran vuodereita siltä seisomalta. Silloin ekana vuonna mä sain 303 lajia, vaikka mä pääsin aloittamaan vasta kun kevät oli jo vähän alkanut. Tokana vuonna mä tein oikein hyvä suunnitelman. Mä aloitin tammikuussa Ahvenanmaalta ja kävin heti helmikuussa hoitaan Kiiruna ja Rusti Utsjoelta ja oikeastaan kaiken mahdollisen siitä välistä. Toukokuussa mä muutin Pornaistenniemen lintutorniin asuun ja aina kun piipissä on joku kova, niin mä pummasin heti kyydin paikalle. Alkusyksystä näytti jo siltä, että enkka olisi mahdollinen. Se tarkoitti, että mä olin retkellä 24/7. Hyvä, kun joi joskus jonkun pinnakahvikupin ja nukku 2 tuntia auton takapenkillä bongausreissulla. Lokakuun alussa mä olin ihan hirveän näköinen. Luut törrötti iho alla ja mä painoin varmaan jotain 50 kiloa. Viimeinen niitti oli se Ohotan lokki. Lintu hoitui tosi hienosti ja mä rikoin sille edellisen enkan. Mä muistan, miten mä seisoin siellä kaatopaikan biojätekasassa polviin myötä ja mä itkin. Mä vaan itkin.
Ehkä ilosta tai surusta tai ihan mistä vaan. Mä seisoin ja mä itkin siinä vielä, kun ilta pimeni ja lintu lähti yöpyyn. Ja siinä vaiheessa joku bongariveli tajusi, että tuolla ei ole nyt ihan kaikki kunnossa. Mut pakattiin komin taksin takakonttiin ja vietiin katkaisuun. Eikä se paraneminen, ei se siitä vielä lähtenyt, vaikka fyysinen puoli saatiin tiputuksen avulla aika pian kuntoon. Mua pidettiin suljetulla osaston lepositeissa monta viikkoa. Mulla oli niin kovat vierotusoireet. Me sylji kaikkiin päin. Mä huusin, että päästäkää mut edes Tokoherrantaan ruokkiin sorsia, viemään aurinkonkukkaa talitiaisilla, ihan mitä vaan. En mä tajunnut vielä silloin, että mulla oli ongelma. Vasta ihan pikkuhiljaa mä aloin hahmottaa, että elämää voi olla myös ilman lintuja. Siitä mun kuntoutuminen sitten alkoi. Mutta helppoa tää ei oo. Repsahduksia on tullut ihan tän tästä. Bussi-ikkunasta voi nähdä vahingossa kurkiparveja ja sit ryhtyy heti kelaa, että hei, tossa on yksi pienempi, sen on pakko olla neitokurki. Tai kaivopuisto valkoposkihanhimassa. Se voi herättää halua, että nyt vitsi mä etsin punakaulahanhen tuolta. Mut kyllä, siis mun kaltaisen addikti, mun pitää yrittää kaikki mahdolliset keinot. Mä osallistuin sellaiselle Espoon haulikkometsästäjät ry:n kurssille, jolla keskityttiin ampuu uha-alaisia ja rauhoitettuja vesilintuja liian pitkän matkan päästä ilman noutavaa koiraa. Se päätön räiskiminen, semmoinen silmitön tappaminen, se auttoi vähän aikaa. Ei siitä ollut pitkä ajan lääkkeeksi. Sen muutoksen, sen pitää lähteä pään sisältä, ei miltään kurssilta. Pahinta on, että koskaan ei voi tietää missään milloin törmää harvinaisuuteen. Kerrankin mä olin maanantai-aamuna menossa tuohon mun lähialepaan hakemaan röökiä ja kaljaa. Niin ei saatana. Siinä oven edessä, siinä on pieni nurmikko länsi. Siinä pomppi harjalintu. Se oli raju hetki. Kädet alkoi täristä, mun jalat petti, mun sydän löi jotain 200. Kaivoin kännykäisiin ja aloin tehdä viestiä lintutiedotukseen. Mulla oli se jo kirjoitettuna se viesti. Mä hengitin syvään. Pyyhin sen pois ja mä soitin mun tukihenkilölle. Mä puhuin pitkään, mä itkin sen puhelun aikana ainakin puoli tuntia. Ja vaikka mun sen puhelun jälkeen mä vedin viikon mittaiset perseet olalle, niin mulla meni silti kuukausi aikaa päästä yli siitä upupasta. Sen jälkeen mä ymmärsin, mitä ne tarkoittaa, kun ne sanoo, että ei ole olemassa oikeasti lopettaneet lintuharrastajia. Ei tästä addiktiosta voi parantua. Ei ole olemassa mitään viihdekäyttöä. Ja vähän isompi naakkaparvi tai joku pajulinnun kutsuja, niin se voi laukasta hirveän pakon päästä staijaan. Mä pääsin lopulta sellaiseen anonyymiä ornitologian vertaisryhmään. Siinä on sellainen systeemi, jossa siinä kaikki lähtee ongelman tunnustamisesta. Se vei monta kokousta. Pari sekaisin mä olivat, mitä helvettiä, että sirittäjä laulaa pihalla ja tuulee kaakosta ja Virolahdella on nähty just mehiläissyä ja parvia. Täällä me vaan istutaan ringissä hymisemässä. Mun piti itkeä niissä tapaamisissa monta kertaa. Tunnustaa, että mä oon parantumaton lintuharrastaja ennen kuin mä pääsin tähän nykyiseen pisteeseen. Se on asia, jonka mä toistan mielessäni nykyäänkin joka aamu. Mä oon lintuharrastaja, enkä mä voi sitä muuttaa. Mutta mä voin oppia elää sen kanssa. Itseni kanssa mä pärjään. Mutta nuorten puolesta, niiden puolesta mä pelkään. Mä oon monta kertaa miettinyt, ja nytkin tuolla Tringan ja TLY ja Pirkanmaa yhdistysten riveissä. Siellä on paljon nuoria tyyppejä, jotka on melkein menetetty. Ne painaa linturallista toiseen ja laskee linjaa ja staijaa ja komppaa ja rengastaa. Ne on ihan tuhon tiellä. Jos tää mun tarina voi pelastaa niistä edes yhden, niin tää on kertomisen arvoinen. Hei! Kuulitteko te? Ihan kuin olisi kuulunut isokirvisen ääni. Joo, hei nyt kuuluu uudestaan.